Moikka, kiva kun oot siellä ja tervetuloa Lightsparring-podcastin demojaksoon. Eli tässä testaillaan, miten tämä homma lähtee liikkeelle. Ja mä vähän avaan, että mikä on Lightsparring. Eli itse on ollut noin 30 vuotta valoalalla duunissa erinäisissä hommissa. Ja tuossa korona-aikaa vähän mietin, että miten tästä saisi itselleen kauhean mielekästä. Ja totesin, että tässä on 2 intohimoa, suurta rakkautta elämässä. Toinen niistä on valo ja toinen on kamppailulajit. Ja siitä jotenkin sitten pienen sanaleikin kautta päädyin tämmöiseen Lightsparring-metodiin. Eli kyse on siitä, että kyselen ja pyydän tänne valoalan ammattilaisia. Otetaan kevyt sparri, mikä siis siellä kamppailulajimaailmassa tarkoittaa sitä, että ei lyödä ihan täysiä ja pyritään oppimaan toisistamme. Ja mä toivon saavani tänne vieraaksi mahdollisimman kattavan valoalan ammattikunnan. Ja ensimmäisenä vieraana mulla on täällä tänään Juha Rouhikoski. Moi Juha, tervetuloa Moikka. tänne. Kiitos kun lähdit messiin, tämä on iso juttu. Kiitos kutsusta. Kiitos. Ja mä oon kauhean kiinnostunut siitä, että miten valoalan ihmiset tosiaan päätyy tälle alalle. Eli Suomessa varsinkaan sitä ei ehkä tällä hetkellä ainakaan kovin hirveästi mediassa paukuteta, että alappa valoalan ammattilaiseksi. Ja mä ehkä haastan sut saman tien pienellä tehtävällä ja jos ei lähde, niin ei lähde, mutta kokeillaan. Musta tuntuu, että sä oot tässä oikein hyvä. Eli jotta päästään tähän oikeaan tunnelmaan, niin kun sä muistelet valoa ja valaistusta, niin onko sulla joku ensimmäinen muisto, joka liittyy aiheeseen? Ja nyt ei tarvitse olla mikään ammatillinen muisto. Et tuleeko sulla jotain sellaista päräyttävää mieleen, missä sä virkeänä muistissasi kelaat, että hei, valo oli tässä nyt se asia? No varmaan semmoisia niin kuin luonnonvalokokemuksia on ehkä nuoruudesta ja lapsuudesta aika paljonkin. Mä muistan jotain revontulia jossain ihan pikkupoikana nähneeni silloisessa kotikylässäni Virroilla. Mutta ihan tämmöinen leikin kautta tapahtunut juttu. Ehkä säkin muistat omasta nuoruudesta, oli nämä taskulamput, missä oli vaihdettavat värikalvot tai semmoiset pleksit. Ja kyllä mä muistan, että niillä leikittiin ja se oli niin kuin äärimmäisen kiinnostavaa ja semmoista niin kuin vau-elämystä. Ja jotenkin hienoahan se on, että se vau-elämys niin kuin on säilynyt tähän päivään asti, että sillä valolla leikkiminen tuo sitä iloa ja vau-efektiä tähän päivään mennä asti. Todella, ja mahtavaa, että käytät tuossa sanaa leikkisä. Se ei ehkä ole niin kuin ihan ensimmäinen sana, mikä tulee mieleen, että monesti valosta puhutaan hyvin teknisenä asiana ja se monesti jää aika tekniselle tasolle. Eli oikein hyvä avaus tähän podcastiin, että päästään toivottavasti vähän kiinni siihen valon syvimpään olemukseen. Ja pakko sanoa tämä, koska nyt on niin kuin merkit on hyvät ilmoilla, eli mun ensimmäinen muisto, mitä mä oon monesti jakanut, liittyy myös taskulamppuihin. Eli meillä taas oli semmoinen tapa, että sitten kun syksy alkoi pimenemään, niin lähdettiin kaveriporukalla siitä lähipihoilta niin sanotusti fikkaroimaan, eli taskulamput mukaan ja sitten lähdettiin lähiömetsään. Ja hauskaa siinä oli se, että siitä tuli yhteisöllinen kokemus. Eli sitten kun sieltä muualta lähiökerrostaloista lapset näki, että hei nyt ne on tuolla taskulamppujen kanssa, niin muut lähti mukaan. Eli kas kummaan, meillä on leikkisyys ja yhteisöllisyys tässä jo makeina teemoina. Joo, muistan kyllä. Se käytettiin vissiin termiä lamppusotaa. Sota nyt ei sinänsä ole kauhean kiva asia, mutta jos sitä nyt valolla ammutaan, niin ehkä se on kuitenkin jollain tavalla kivempaa kuin ihan oikeasti. Jollain lelupyssyillä esimerkiksi. Kyllä. Taskulamput on siinä mielessä ollut ihan kiva väline. Kyllä, hieman harmittomampi. Kyllä. Tai siis harmittomampi ja harmittomampi. Sitten voi ajautua vaikka valoalan ammattilaiseksi. Joo, ei vielä puhuta pysyvistä vammoista. Että lähdetään liikkeelle siitä, että miten sä oot tosiaan päätynyt tälle alalle. Eli tuossa ennen kuin aloitettiin, niin vähän juteltiin tosiaan siitä, että tämä voi olla aika polveileva monenkin ammattilaisen päätyminen tänne alalle. Niin kerro vähän siitä. Joo, varmaan on monenlaista taustaa, miten tullaan, mutta mulla on aika selkeästi polku ollut sitä, että mulla oli nuoruudessa intohimo ja valokuvaus ja sitten mä soitin bändissä. Ja sitä mä rakastan musiikkia ja
Mutta mä en niin hirveästi rakastanut sitä lavalla olemista ja sitä soittamista, että ethän sä siinä niin kuin oikein näe mitään. Tai niin kuin soitat ja suoritat ja totta kai eläydyt ja nautit musiikista samalla kun soitat, mutta mua aina kiinnosti se, että miltä tämä näyttää tuonne niin kuin yleisön silmiin, tämä niin kuin tämä esiintyminen ja oikeastaan sitten valokuvaus siinä rinnalla, niin silloin se oli tietenkin filmiaikaa ja niitä kehitettiin sitten pimiössä ja leikittiin siellä valotuksien kanssa ja jossain vaiheessa oivalsi sen, että kaikki se mitä siinä kuvassa on, niin sehän on oikeasti vaan valoa. Että siinä on valoa tai siinä ei ole valoa ja sitten kaikki siltä väliltä. Ja sitten kun oli se soittohomma siinä käynnissä ja jossain vaiheessa silloiselle bändille ilmoitin, että nyt ei aika riitä soittamiseen ja ehkä taustalla, että ei ollut ihan kiinnostustakaan niin hirveästi, niin mä aloin sitten tekemään bändille valoja ja miksailemaankin. Mulla oli alkuun vähän semmoista, että mä oikein tiennyt kiinnostaako mua mikä niinku tarkalleen ottaa, että se oli semmoista niinku hakemista, että TTV:llä esimerkiksi kun opiskelin, niin mä olin tehnyt kuvapuolen juttuja, mä olin tehnyt äänipuolen juttuja, mä olin tehnyt valopuolen juttuja ja sitten vaan oikeastaan tekemisen kautta se alkoi se niinku valo viemään niin kuin mennessään, että siitä vaan niin kuin aukesi koko ajan niin kuin rajattomasti uusia ja uusia niin kuin tapoja leikkiä. Edelleenkin tänä päivänä, jos mulle tulee tehtävää tai saan jonkun tilauksen, että voisit miettiä jonkun valojutun johonkin, niin mulla on semmoinen niin kuin valtava into siitä, että saa sen niin kuin tyhjän paperin tai sen niin kuin asian eteen siten, että tässä ei ole vielä mitään. Ja sitten sä alat sillä valolla niin kuin käytännössä leikkimään ja miettimään, että miten se valo voisi niin kuin siinä tilassa tai paikassa, mikä ikinä onkaan, niin mitä se voisi tehdä. Että kyllä se, niin kuin se sama leikki, mikä sieltä taskulamppujen kanssa on pikkupoikana ollut, niin se jatkuu. Ja mun mielestä se on ainoa tapa tehdä tätä valotyötä on se, että siinä pysyy se semmoinen niin kuin kokeilun halu ja leikkisyys mukana. Ja edelleenkin valokuvaan. Nyt tietysti ei olla pimiössä, vaan nyt kuvataan kyllä vielä filmiäkin käytän, mutta vähemmän. Mutta että se sama niin kuin oivallus siitä, että kuvassa kaikki mitä sä näet on sitä valoa. Ja ehkä tämän takia sitten jotenkin on niin kuin muuttunut se oma niin kuin ajattelu, että sä vähän ajattelet niin kuin asioita kuvan kautta, mikä ehkä sitten vienyt niin kuin uralla tiettyyn suuntaan ja näin. Mutta mä en tiedä, osasinko mä vastata nyt yhtään, mutta sieltä valokuvan kautta ja niin kuin valon sellaisen kiinnostuksen sitä valoa kohtaan, niin se on niin kuin loputon. Siis mun mielestä todella hyvä vastaus ja jotenkin yhtymäkohtia löytyy. Eli itsekin olen aloittanut valo- ja videokuvauksella ja sä mainitsit tuossa ton kirjan yhdistelmän TTVO, ehkä sitä vähän pitää avata näinä aikoina, kun Suomessa ei valoalan koulutusta muuta ole kuin oikeastaan teatteripuolella. Niin kerro vähän, että mikä on TTVO ja miten sä liityt siihen? Eli Tampereen taiteen ja viestinnän oppilaitosta silloin, olisikohan alkanut 90 tai 91 ehkä se koulutus. Ja mä olin itse siellä niin kuin 3. vuosikertaa. Ja siinä vaiheessa se oli aika hyväkin vuosi mennä sisään, koska siinä mä tiedän, että ihan ensimmäinen vuosikurssi opetus oli aika vajavaista ja ei ollut laitteita, ei opettajiakaan välttämättä ihan hirveästi, että kehittyi siinä ja siellä oli sitten mahdollisuutena valita erikoistumisalaksi valoilmaisu. Joo. Ja sieltä on kyllä tullut tämän maan kovia valoalan tekijöitä, että se oli äärimmäisen hedelmällistä aikaa silloin ja erityisen siis että se itse opetus oli hyvää ja siitä kaikki kiitos silloiselle henkilökunnalle ja jotka sen suunnitteli, mutta se, että koko ajan tehtiin niitä kouluprojekteja, niin sehän oli oikeastaan se, mistä sitten opittiin, että jos tänä päivänä on niin kuin työelämässä kiirettä, niin voin sanoa, että opiskeluaikoinakin oli todella paljon, että koko ajan käytännössä tehtiin jotain niin kuin projekteja, missä sitten pääsi kokeilemaan ja oppimaan ja haastamaan itseensä. Se on hyvä kuulla. Mun mielestä niin kuin yksi niin kuin tämän työn ja opintojenkin anti oli se, että fyysisesti tehdään jotain valon kanssa, mikä tietysti kuulostaa vähän hassulta, kun valo on fyysistä ja ei ole, mutta tavallaan se hands-on
asenne, niin siinä oppii kyllä. Ja jotenkin mä kannustaisin kaikkia alalla olevia tekemään sitä enemmän. Et se, että sä otat sen valaisimen käteen ja vähän suuntailet ja leikit, niin kas kummaa se kyllä avaa juttuja. Joo, mä oon ihan samaa mieltä ja jotenkin kanssa aina kannustan ja jos esimerkiksi opetan valoon liittyvää asiaa opiskelijoille, niin just sanon ihan samaa, että tehkää niitä testejä, koska valossa on se hieno puoli, että sieltä tulee niitä yllätyksiä. Sä et ole ikinä kuvitellutkaan, että tapahtuu jotain, mutta sitten se valo niin kuin tarjoaa sulle niitä juttuja sieltä niin kuin sitä kautta, kun siinä kanssa leikkii ja touhuaa ja heijastuksia ja kaikkea, mitä ei osaa odottaa, niin se vaatii nimenomaan sitä tekemistä. Kyllä. Mä vähän palaan vielä tuohon valokuvausaiheeseen. Siinä on mun mielestä paljon mielenkiintoista ja siitä varmaan saadaan vedettyä jotain niin kuin yhtymäkohtia myös tosiaan tilojen valaistukseen. Eli jotenkin itse näen, että sen valokuvan on nimensäkin perusteella jo, että piirretään valolla tai maalataan valolla, niin on jo aika vahva viesti itsessään. Mutta jotenkin tuntuu, että siinä kohtaa, kun mennään tämmöiseen tekniseen valaistukseen ja puhutaan valaistuksesta vaan teknisenä tasona, niin siitä unohtuu koko tämä aspekti siitä, että siinä on aika mahtavat voimat kyseessä, että kun sinä päätät valokuvaajana, suunnittelijana, arkkitehtinä, taiteilijana, että miten sä valaiset jonkun tilan. Eli kun sä tuot sinne yhden valon lähteen, niin sä oot siinä kohtaa hallitset sitä tilaa ja että nyt mä haluan näyttää tämän tai että nyt mä haluan korostaa tätä tai nyt mä haluan parhaassa tapauksessa kertoa jotain tarinaa. Niin mun mielestä tuosta me päästäisiin aika hyvin semmoiseen aiheeseen kiinni kuin tarinankerronta. Ja nyt kaikesta tuosta, mitä sä tähän asti oot sanonut, niin musta tuntuu, että suakin ne tarinat kiinnostaa. Ja niistä olisi ehkä vähän kiva kuulla. Että jos otetaan yksi sun projekti lähtökohdaksi. Ja jos mä oikein muistan, niin teoksen nimi on Horizon ja se on ollut esimerkiksi Kiasmassa esillä. Ja se on yksi hienoimpia juttuja, mitä itse olen nähnyt. Se on erittäin inspiroiva, kysymyksiä herättävä ja niin kuin, en tiedä sen enempää kertoa siitä, mutta kerro vähän sen teoksen kautta esimerkiksi, että miten sä lähestyt tarinaa, viestiä, jotain tunnetta. Joo, se on itse asiassa mun niin kuin valotaideuran yksi varhaisimpia teoksia. Pakko mennä sen verran vielä takaisin sinne historiaan ja siihen valolla leikkimiseen, että meillä oli silloin siellä Tampereen taiteen ja viestinnänoppilaitoksessa valoilmaisun opettajana Simo Leinonen, joka siinä kaikessa opetuksessaan koitti muistuttaa sitä, että ajatelkaa niin kuin boksin ulkopuolelta ja tehkää hulluja juttuja ja leikkikää nimenomaan. Ja se, miksi mä tämän nyt mainitsin, niin mulla oli sen jälkeen sitten, kun Simon kanssa tehtiin nimenomaan valotaideprojekteja silloin 90-luvun alussa aika paljonkin, niin sitten mulla alkoi semmoinen niin kuin valosuunnittelukausi omalla urallani, että mä tavallaan jätin sen leikkimisen hetkeksi ja rupesin tekemään oikeasti niin kuin työtä niin kuin valosuunnittelijana. Ja se sitten jossain vaiheessa tuntui, että tämä niin kuin on nyt nähty ja mä haluan palata sinne, miksi mä alun perin lähdin tämän valon kanssa leikkimään siihen niin kuin valotaiteen kontekstiin, koska silloin kun tehdään niin kuin valotaidetta, ajatellaan, että se valo ei toimi minkään esityksen tai minkään niin kuin tukielementtinä tai parina, vaan se on oma itsenäinen ilmaisumuotonsa, niin silloin se valo on jotenkin niin kuin puhtaimmillaan siinä keskiössä. Ja sitten tosiaan se oli 2008, kun se Horizon-teos on valmistunut, niin se oli sitten siinä vaiheessa, sitten mä jätin sen niin kuin valosuunnittelutyöni oikeastaan taakse ja päätin, että nyt mä haluan jatkaa sitä, mikä Simo Leinosen kanssa aloitettiin silloin kouluaikoina. Ja sillä tiellä ollaan nyt tähän päivään asti, että en ole palannut enää tekemään sellaista puhdasta niin kuin valosuunnittelutyötä. Mutta siinä ehkä se tarina, mä muistan aika hyvinkin sen, se oli itse asiassa Vässin eli Teatterikorkeakoulun valo- ja äänisuunnittelulaitoksen yksi kurssi, minkä tiimoilla se teos sai niin kuin se aihio alkunsa. Ja mulla kiinnosti hirveästi silloin minimalismi ja sellainen niin kuin asioiden niin kuin pelkistäminen. Ja sitten kuitenkin, kun me ymmärretään, että puhdasta valoa ei voi nähdä,
vaan sä näet ainoastaan sen heijastuvan valon jostain pinnasta. On se sitten seinä tai ilmassa oleva pölypartikkeli tai savua tai mitä tahansa, niin se, että miten sä niin kuin esittäisit valoa mahdollisimman niin kuin siten, että sä et näe sitä valon lähdettä tai sitä niin kuin muuta maailmaa, että sä vaan kokisit sen valon. Ja no tämä on jo ajatuksenakin tietysti, että se on niin kuin mahdoton, että sä näet väkisinkin sen, mistä se valo heijastuu, mutta silloin mä niin kuin pallottelin mahdollisimman yksinkertaisesti. Siinä ei saa olla niin kuin montaa valon lähdettä, pitää olla vähän, mutta sitten siitä kaikesta pitää muodostua jotenkin mahdollisimman niin kuin laaja tai semmoinen, niin kuin sen tulee levitä sen valon. Ja sitten oli niin kuin ehdottoman tärkeää se niin kuin kokemuksellinen juttu, että tässä vaiheessa mä niin kuin, tietysti kun rakastan James Turrellin teoksia muun muassa, niin se, mihin on itse tottunut, että sä katsot asioita kuvina, niin nyt pitää unohtaa, vaan sen kuvaan pitää astua sisään ja siellä pitää liikkua. Ja silloin se Horizon-teos oikeastaan, se muotokieli muodostuu aika äkkiä sellainen horisonttimainen, mutta että miten sä pääset siihen horisonttiin sisään, niin siitä sitten lopulta syntyi se semmoinen roikkuva lasilevy, mihin se Horizon niin kuin objekti, mitä nyt ei sinänsä mä en halunnut objekti, mutta se objekti siihen tuli, mutta se, että miten sä pääset sisään, niin se tavallaan mahdollista, että sä pystyt menemään horisontin taakse ja kävelemään sen ympäri. Ja sitten siinä tuli vielä sellainen hauska leikki, että kun se kalvo, mihin se Horizon muodostuu, on sellainen punainen kalvo, mikä päästää läpi vain punaisia aallonpituuksia. Mutta sen teoksen takaa ammuttiin sitten sinisillä valonlähteillä kohti takaseinää. Ja silloin, kun sä kävelit sinne taakse, niin ne siniset valot värjäsi sinut, eli kävijän siniseksi, jolloin sua ei näkynyt siitä läpi, koska se ei päästä sinistä läpi se kalvo. Niin sä näit vaan niin kuin jalat sieltä alta, että kun sä kävelit sen, niin ei pelkästään sun kokemus, vaan sen jonkun, joka näkee, kun sä menet sinne taakse, niin sä ikään kuin katkesit puoliksi siitä, kun sä kävelit sieltä läpi, mutta se punainen valo silti näkyy. Ja se oli vähän tämmöinen niin kuin taikatemppuja rakastin myös pikkulapsena ja sitten tässä tuli sellainen, niin kuin, että jes, nyt tässä on tämä pieni taika. Eli aina niin kuin mä toivon, että mikä tahansa teos on, niin siellä olisi, silloin mä oon itse siihen tyytyväinen, kun siellä on pieni joku jippo, mitä ei välttämättä edes kukaan, tai kaikki ei niin kuin löydä sitä, mutta että sitten se palkitsee sen katsojan, kun hän löytää sieltä sen pienen nyanssijipon ja että ahaa, tässä oli tällainen juttu. Niin mun mielestä siinä teoksessa se niin kuin toimi ja siksi mä jotenkin edelleen koen, että se teos on semmoinen, että sen voi siinä esittää missä vaan, koska vaan, että se on niin kuin sillä lailla minusta aikaa kestänyt. Se todellakin kestää aikaa ja se mikä niin kuin itselle ekana muistuu mieleen on se, että se on todella tilallinen teos. Eli se vaatii jonkun verran tilaa ympärilleen, mutta sitten se on siellä tilassa yksin. Ja sitten tavallaan se koko volyymi on jotain ihan muuta kuin vaan, jos teknisesti tarkastelee, että mitä se teos itsessään on. Et siinä on ehkä niin kuin, jos hypätään vähän syvään päätyyn, niin ehkä siinä päästään kiinni semmoiseen asiaan, että kun puhutaan valotaiteesta, mikä terminä voi olla vähän vaikea, että mihin me sitä suhteutetaan, että ollaanko me kuvataiteessa kiinni, että tavallaan mihin sitä verrataan, niin jotenkin yksi asia, mikä kiinnostaa itseä hirveästi, on nimenomaan tämä niin kuin valon volyymi. Et pienellä jutulla voidaan täyttää joku tila. On se sitten melkein missä vaan. Et toki se vaatii, mitä sä kuvailit sen, että se valo aina heijastuu jostain, jotta me se nähdään. Mut se on sen teoksen mun mielestä kiehtovin anti, että se on tilallinen ja se on volyyminä hauska. Joo, se oli siinä jotenkin se, näin mä itse koin, että se niin kuin onnistui siinä tavoitteessa, mitä mä halusin. Ja tässä on jännä juttu myös, jos mietitään niin kuin valotaiteen näyttelyä, niin monesti pelätään, että tila on vaikka liian iso, mutta sitten aina muistuttaa itselleen ja taiteilijoille ja kollegakuraattoreille, että luottakaa siihen valoon, se täyttää sitä tilaa, vaikka teillä olisi niin kuin moninkertaisesti niin kuin tila suhteessa siihen teokseen, niin sitä ei kannata pelätä, koska valo hoitaa sen tilan täyttämisen ja se saa, niin kuin, valoteokset kaipaa yleensä tilaa ympärilleen myöskin. Että. Kyllä. Hei, tuosta hypätään vähän eteenpäin siinä mielessä, että nyt me ollaan puhuttu siitä
leikkisyydestä ja siitä, että sä oot päässyt toimimaan aika laajasti valotaiteen kentässä. Mutta ehkä tässä kohtaa olisi nyt sit hyvä todeta, että missä sä olet tällä hetkellä siinä sun valotaidepolulla. Joo, se tosiaan, ja sanoin tuossa, että en tee valosuunnitteluprojekteja semmoisia niin kuin klassisia, niin se on siinä mielessä sanoin väärin, että silloin tällöin teen jotain pienimuotoista, jos se on riittävän kiinnostava ja jos siinä pystyy vaikka kokeilemaan jotain uutta, niin silloin se jotenkin antaa myös mulle enemmän ja sitten tietenkin sille tilaajalle hän saa siitä varmasti vastinetta, kun aina pitää myös muistaa, että kokeilussa on varaa epäonnistua, mutta ei ehkä siitä nyt sen enempää. Mutta kyllä valon kanssa koen olevani valotaiteilija. Tosin, koska jatkan kohta mitä muuta teen, niin tuntuu, että ne muut työt nyt vie niin kuin sen oman tekemisen ajan aika hyvin tällä hetkellä. Ja ehkä tässä vähän kävi niin kuin mulla muusikkourallakin, että mä hyppäsin sieltä soittaja valokiilasta pois ja aloin mieluummin tekemään asioita, jotka tukee muiden tekemistä. Eli näin kävi vähän tässä valotaiteenkin kentällä, että en niin paljon tee valoteoksia itse kuin haluaisin, mutta sitä enemmän tuen muiden valotaiteilijoiden tekemistä. Eli olen ollut mukana perustamassa Suomen valotaiteen seura Flashia. Olin siinä ensimmäiset vuodet puheenjohtajana ja sitten nyt vuodesta 2021 alkaen ollut Lux Helsingin taiteellisena johtajana ja siellä pyrin sitä kautta sitten luomaan valotaiteilijoille kiinnostavia tilaisuuksia päästä esittelemään teoksia. Ja siihen liittyy monia muitakin hankkeita. On valotaiteilijoille suunnattu residenssi tällä hetkellä suunnitelmissa tuonne Aasiaan päin ja pieniä asioita, mutta kaikki on sellaisia asioita, joilla mä koen, että pyritään tukemaan valotaiteen tai edesauttamaan taiteilijoiden ja sen taiteen edistymistä ja tunnettavuutta. Joo, miten sä koet, siis ensinnäkin hienoja pestejä, se, että sä oot niin kuin oman pitkän uran, joka edelleen jatkuu ja siitä tulee pitkä, mutta niin kuin mun mielestä vähän ehkä sekava puheenvuoro multa, mutta mun mielestä on tärkeää, että sitten jossain kohtaa sitä omaa uraa niin pyrkii siihen, että nostaa muita. Eli se niin kuin lähtökohta ehkä jopa tälläkin podcastilla on se, että on aika tylsää puhua vaan itsestään. Että se ei tavallaan niin kuin vie mitään ammattikuntaa mihinkään suuntaan. Korkeintaan ehkä tuo tunnettuvuutta sitten joillekin yksilöille. Mutta tällä pohjustuksella, niin mikä sun mielestä on ollut nyt, jos miettii valotaidetta, niin esimerkiksi valofestivaalien merkitys siinä suurelle yleisölle puhumisessa, koska itse mä koen, että se on se haastavin osa meidän ammattia, että jos me halutaan tätä nostaa, tehdään me valon kanssa sit oikeastaan mitä tahansa, että jos me halutaan nostaa sitä niin kuin profiilia, niin meidän pitäisi pystyä jollain tapaa keskustelemaan sen suuren yleisön kanssa. Niin mikä sun mielestä on siihen niin kuin tehokkain tapa, että onko valofestivaalit hyvä tapa? No valofestivaalit on ehdottomasti hyvä tapa, mutta tietysti siinä kestää aikaa, että ihmiset ymmärtää sen niin kuin taiteen muotona. Ja edelleenkin, kaikkihan varmaan Suomessakin on alkanut tämmöisistä valoesitysmäisistä, kansankielellä valoshow. Tämähän on se, mihin edelleen tähän termiin törmää ja yritän aina kyllä korjata, jos tulee mahdollisuus. Koska se antaa, ei siinä mitenkään niin kuin vihaa sitä termiä, mutta se antaa monesti väärän kuvan siitä, että jos sä kuvittelet, että sä menet Senaatin torille katsomaan valoshowta ja siellä onkin kineettinen valotaideteos, jos ei ole mitään showta, vaan vaikka kokemuksellinen tai haastaa kävijää ehkä vähän niin kuin käyttämään aivojaan ja löytämään siitä sen niin kuin jujun. Eli puuttuu se semmoinen spektaakkeliaspekti. Niin silloin ei kannata ajatella, että mennään katsoa valoshowta, eikä varsinkaan kannata markkinoida sitä niin, koska sitten saattaa tulla se valtava pettymys, koska odotus ja toteutuma ei kohtaa. Mutta tämä juuri, että niin kuin valotaidefestivaalien niin kuin kuratointi ja teosvalinnat on se, millä sitä kävijäkuntaa pystyy niin kuin opettamaan ja näyttämään, mitä kaikkea tämä valotaide voi olla. Ja toki siellä pitää olla niitä viihdyttäviä ja niin kuin näyttäviäkin teoksia joukossa, koska nekin palvelee tiettyä tarkoitusta ja tiettyä kävijäkuntaa, mutta sitten siellä pitää olla niitä vaikeampia teoksia, joita jos me sijoitettaisiin se teos vaikka Kiasmaan
tai Aamosreksiin, niin voi olla, että sitä ei, niin kuin se kynnys mennä sinne, ostaa se museolippu ja mennä katsomaan sitä, niin se on niin kuin korkea. Mutta sitten, että se on ilmaistapahtumassa Lux-Helsingissä, se vaikka sama teos, niin sen näkee niin kuin 400 000 ihmistä ja se kynnys nähdä, se on äärimmäisen matala. Sä lähdet perheen kanssa kaupungille tammikuussa kävelylle ja sä koet ja näet jotain, mitä sä et näkisi ikinä, jos se olisi sijoitettu vaikka museoon. Eli se on niin kuin Valotaidefestivaalien se niin kuin herkullinen puoli, että sä pystyt tarjoamaan kaikelle kansalle niitä elämyksiä ja kokemuksia, mitä valotaide voi niin kuin parhaimmillaan olla. Nyt kun sä katot sitä, ja saa korjata, mutta jos sä katot sitä nyt niin kuin tietyssä mielessä aika vapautuneesti valotaide silmälasien läpi, niin okei, tuommoinen festivaaliasia tekee siitä valotaiteesta helposti lähestyttävää, hyvin tärkeää. Mutta miten sitten, jos pikkasen sparrataan siitä, että miten sitten niin kuin valo ja valaistus yleisesti, eli niin kuin valotaide tavallaan, riippuen toki, että millainen teos on kyseessä, niin kuin sanoit, se voi olla viihdyttävä, se voi olla ajatuksia herättävä, se voi olla provosoiva. Mutta miten sitten, kun mennään semmoiseen ikään kuin asiaan, mitä me niin kuin suunnittelijat ehkä nähdään perustarpeena, että valo pitää olla ja mielellään sen pitäisi olla oikeasti aika kivan näköistä ja terveellistä ja niin päin pois. Niin mikä voisi olla semmoinen tavallaan niin kuin valofestivaalia vastaava tietyllä lailla niin kuin ruohonjuuritason lähestyminen valoon tai valokulttuuriin? Niin, tai valaistukseen, joo. No ensinnäkin tuossa tietysti se, että mitä tunnetummaksi se valotaide tulee, niin siinä aukeaa sellaisia mahdollisuuksia, että se saattaakin olla valotaiteilija, joka kutsutaan tekemään vaikka uudisrakennukseen. Käytetään termiä, että kun tilataan valotaideteos ja lopputulos saattaa olla, että siinä on aivan samanlainen kaunis arkkitehtuuri, julkisivuvalaisu kuin mikä oltaisiin tehty, kun siihen tilataan valosuunnittelija. Mutta itse ainakin olen niin kuin muutamia kertoja törmännyt siihen, että siihen taiteeseen saattaa olla joku prosentti raha tai jotain, mutta sitten välttämättä siihen valosuunnitteluun ei ole budjetoitu mitään. Eli me päästään ikään kuin sen valotaiteen vähän niin kuin siivellä sitten tekemään lopulta sillä valolla sille esimerkiksi sille rakennukselle niin kuin kaunis valaistus. Ja tässä on tietysti sitten aina tekijästä kiinni, että ei valotaide tarvi aina olla semmoista niin kuin, mitenkä mä nyt sanoisin, jos joku ajattelee, että valotaidella haetaan aina jotain pientä niin kuin vau-efektiä, niin se ei tietenkään tarvi olla niin, että valotaide voi olla vain niin kuin kaunista, hillittyä ja ehkä enemmän niin kuin sinne niin kuin valosuunnittelukentälle menevää valon käyttöä. Ja mun mielestä äärimmäisen tärkeää, varsinkin kun tehdään niin kuin julkisia valoteoksia, on ne sitten julkisivuvalaisuja tai mitä tahansa, niin siinä pitäisi aina muistaa se, että niiden pitää kestää aikaa. Ja sitten jos sä lähdet tekemään jotain valotaideteosta, mikä on ihan toimiva Lux-Helsingissä 5 iltana, niin se ei 5 vuotta välttämättä joku väri tai räpsynä tai vilkkuminen niin kuin kestä. Eli se niin kuin ajankäyttö siinä muistaa aina se, että mikä kuluu, niin se on usein se semmoinen efekti, mikä kuluu, vaan että sitten niin kuin hillitympää ja kauniimpaa. Kyllä. Hei, lähdetään hetkeksi vielä tässä sparrissa. Kokeillaan, saadaanko me tosiaan kuinka kovia läpsyjä tässä aikaisiksi, mutta jos sun pitäisi nyt ravistella meidän omaa alaa tai herätellä jollain, niin mikä olisi semmoinen inhokki-aihe, mihin sä haluaisit pureutua? Mä tiedän, mikä mulla on, mutta tuleeko sulla mieleen jotain semmoista inhokki-aihetta, mikä vaatisi vähän niin kuin muutosta? No se on ehkä asia, mihin mulla ei ole mitään valtaa vaikuttaa, mutta kyllähän siis tietenkin tämä koko kaikesta kulttuurista ja rahoituksesta leikkaaminen on se, mikä ärsyttää ehkä eniten tänä päivänä. Että ei ymmärretä, että siihen kulttuurin satsaaminen tuo moninkerroisen niin kuin satsauksen takaisin ja ajatellaan asiaa jotenkin kauhean mustavalkoisesti ja sitten se taide on helposti ja se kulttuuri on sillä niin kuin leikkauspöydällä, että siitä vaan tietysti pitää melua ja tehdä parhaansa, että näytetään mitä kaikkea niin kuin voidaan taiteen ja kulttuurin keinoin tehdä. Joo. Mitä se vaatisi? Ehkä niin kuin
tähän ei ehkä ole vastausta, niin kuin, tarvisiko se sitä, että vähän nostetaan valotaiteilijoita yksilöinä. Siis musta tuntuu, että meillä on, siis mun niin kuin teesi on se, että Suomessa on ihan maailmanluokan valotaidetta, niin kuin on valaistussuunnitteluakin, kun mennään sinne arkkitehtuuri- ja rakennustaiteeseen, niin ihan niin kuin maailmanluokan suunnittelua. Siihen varmasti on omia syitä, käydään ehkä niihin vähän pureudutaan vielä, mutta mikä voisi olla sellainen helppo yksittäinen teko? Ehkä jos mentäisiin siihen, että jälleen tähän niin kuin hauskaan keskusteluun siitä, että miten sitä suurta yleisöä niin kuin lähestytään tällä valotaideasialla. Mikä se voisi olla? No vuosia on Suomen valotaiteen seuran kanssa ajettu asiaa, että saataisiin Suomeen valotaiteen keskus tai valotaiteen museo. Ja se on niin kuin semmoinen asia, koska valotaide ja se niin kuin valokulttuuri on niin kuin todettu, se on niin kuin matalan kynnyksen taide. Ja silloin kun se viedään esimerkiksi museokontekstiin, niin se matala kynnys säilyy edelleen, kun sinne voi mennä sinne näyttelyyn vaan ihastelemaan ja kokemaan, eikä tarvitse ymmärtää. Tämä on usein se, miksi saattaa olla, että johonkin taidenäyttelyyn ei mennä, kun ajatellaan, että no en mä sitten ymmärrä mitään ja tekotaiteellista sitä ja tota. Mutta se valo on niin kuin erilainen media, että sitä voi vaan ihailla ja rakastaa. Ja sitten, no nyt jos pitää sanoa, mikä niin kuin ärsyttää, niin tämä on tämän ajan ilmiö. Budapestiin on avattu valotaiteen museo, joka on nyt niin kuin ehkä niin kuin Suomea lähinnä oleva. Saksassa on Unnassa toinen, joka on ehkä se Euroopan ainoa pisimpään siellä ollut, mutta Budapestin museo avattiin vajaa pari vuotta sitten ja kävijämäärät on ollut siis mielettömät siellä. Se on niin kuin löytänyt paikkansa siellä turistien ja paikallisten keskuudessa. Mutta se, mikä siellä ehkä ärsyttää eniten on se, että ihmiset menee ottamaan sen teoksen eteen selfieä ja se kaveri, joka sitä ottaa, niin siinä vaan pohditaan, miltä tämä kuvattava ihminen näyttää sen teoksen niin kuin äärellä. Ja se teos sinänsä ei niin kuin ehkä välttämättä ole se, mitä he on tullut katsomaan, mutta silläkään ei ole sinänsä mitään väliä. Valotaide on liikuttanut nämä ihmiset sinne ja saa heidät toimimaan, että mä en niin kuin siis tuomitse heitä millään tavalla, mutta ehkä tämä on myös niin kuin ikäkysymys, että mä en ole niin kuin selfie niin kuin generaatiota, että nuoremmat ihmiset on ja se jotenkin kuuluu asiaan se, mutta se on ilmiö, mikä siis toistuu ja varsinkin mitä enemmän itäänpäin meitä asiaan, niin se selfie ja sen itsensä kuvaaminen siinä niin kuin teoksen valossa on se, mikä heitä kiinnostaa, mutta antaa kaikkien kukkia siinä mielessä. Kyllä. Tuosta päästään ehkä vähän nyt jonkunnäköistä huteraa aasinsiltaa pitkin, niin siirrytään tänne Suomeen. Ja jos mietitään tavallaan semmoisia, en tiedä miksi kutsua ehkä brändäysmahdollisuuksia, eli ollaan aika pimeä maa, tai ainakin näin me myydään itseämme tuolla maailmalla, että valaistussuunnittelijat on hyviä valon kanssa, koska ollaan totuttu tähän pimeään. Itse olen sitä mieltä, että se pitää itse asiassa aika lailla paikkansa, että sitä semmoista niin kuin pimeyttä kohtaan on jonkunlainen kunnioitus ja ymmärrys siitä, että se ei ole pelottavaa esimerkiksi. Niin sä puhuit tuosta ambitiosta saada kenties jonkunlainen niin kuin valotaiteen keskus tai museo tänne, niin miten sä itse näet sen, että mikä se niin kuin on, missä se sijaitsee, mikä sen niin kuin teema voisi olla? Toki vaihtuvia näyttelyitä ja niin poispäin, mutta onko sillä jotain pysyvää teemaa, joka tuo sitä niin kuin jengiä sinne niin kuin esimerkiksi sitten Budapestiin tai Saksaan? Niin varmaankin siellä tietysti näyttely pitää olla vaihtuva näyttely, jotta sitten se kiinnostaa edelleen. Mutta että ehkä se niin kuin ajatus on siinä, että jos Luxel Helsingissä käy niin kuin parhaimpina vuosina 500 000 kävijää, 400 000 kävijää, se on 5 iltaa vuodessa, niin se on aika vähän sitten kuitenkin niin kuin läpi vuotta ajatellen ja ehkä ne 500 000 ihmistäkin voisi haluta käydä niin kuin siellä niin kuin pienemmässä porukassa. Että sun ei ole pakko ehtiä 5 illassa nähdä kaikkea tai sitten vielä niin, että sä tuut vähän etäämmältä ja tuut 9 illaksi Helsinkiin ja yrität kokea kaiken. Niin silloin tavallaan semmoinen pysyvä paikka, missä sä voit rauhoittua ja valon äärellä voi aina tutkia itseään.
Eli tietyllä tavalla valotaiteen keskukset tai museot tai tilat ylipäätään, missä on valotaidetta esillä, niin ne on niin kuin tietynlaisia pyhättöjä ja hiljentymisen paikkoja. Ja siinä mielessä mä en sinänsä itse ole mitenkään uskonnollinen ihminen, mutta mä vertaan niitä tavallaan niin kuin ja rinnastan niin kuin kappeleihin ja kirkkoihin. Ja ehkä sieltä, jos valotaiteen historiaa lähdetään pohtimaan, niin sieltä niin kuin ensimmäiset valotaideinnovaatiot erilaisine lasimaalauksineen, ja ne on sijoitettu tasan tarkkaan tietäen, mistä se aurinko milloinkin tulee ja mihin se väri sitten projisoituu. Eli sieltä niin kuin valotaiteen juuretkin ovat. Ja henkisyys ja valotaide kulkee kyllä ja valo ylipäätään käsi kädessä. Se on hyvä pointti. Siis parhaimmillaan, ja nyt mennään vähän syvään päätyyn tässä, mutta siis allekirjoitan kyllä sen, että parhaimmillaan se kokemus siitä valosta on melko sakraali, mutta silti siinä on jotain sellaista, en käyttä sanaa pyhää, mutta en oikein keksi mitään muutakaan sanaa, että siinä on jotain ehkä sitten niin alkukantasta ja jotenkin tunteisiin vetoavaan, että siitä päästään siihen semmoiseen kokemukseen, mitä haettiin taskulampuillakin tuossa noin, että siinäkin oli jo jotain maagista, käytit sanaa taikuus siinä yhteydessä, niin hypätään tähän hetkeksi, eli laitetaan nyt vaan Helsingin kaupungille muistoksi, että Guggenheim jäi saamatta, mutta ehkä joku valotaiteen keskus tai valotaiteen museo tai valon talo voisi olla ihan kaunis ajatus. Eli vähän vielä niin kuin suhun, koska mua kiinnostaa tosiaan kuulla henkilönä, että jos vähän vielä mennään takaisin siihen valon olemukseen ja siihen, miksi sä teet valon kanssa töitä, mitä sulla on vielä löytämättä ja mitä sä oot tässä kohtaa sun polkua, mitä sä koet, että sä oot löytänyt tai millaisia niin kuin oivalluksia sulla on valosta tullut. Ehkä sen vaikutuksesta suhun, vaikutuksesta ihmisten käyttäytymiseen tai mitä se sitten voikaan olla. Jos mä tietäisin, mitä mä etsin, niin mulla olisi ehkä urani päättyisi, mutta ehkä se on juuri siinä, että mä en ole ihan varma mitä mä oikeastaan etsinkään. Että se valo, niin kuin tuossa jo aikaisemmin totesin, niin tuo aina niitä yllätyksiä ja tarjoaa semmoisia asioita, mitä sä et ehkä tiedä, että sä etsitkään. Mutta ehkä niin kuin lasten kautta sitten se jatkuu se sellainen niin kuin valon rakastaminen siten, että sä huomaat sen niin kuin, monet niin kuin teokset aukeaa ihan eri lailla, kun sä huomaat, että lapset tekee jotain siellä niin kuin valotaiteen, niin kuin, että he näkee sen niin tuoreena ja uutena ja se on aina yhtä kiinnostava ja joku varjo ja tämmöinen, mikä saattaa meille, tämä on niin kuin hyvä asia muistaa valon ammattilaisena, että pitäisi aina pyrkiä unohtamaan kaikki, mitä sä osaat ja oot kokenut, kun sä lähdet tekemään, että sun pitäisi semmoisen niin kuin lapsen aivojen silmien kautta lähteä miettimään sen uuden etsimistä ja silloin sä saatat löytääkin sieltä jotain, kun sä riisut sen sun niin kuin teknisen osaamisen ja sen takia mä väitän, että tulee hienoja tai ylipäätään noita valotaiteen niin kuin koulutuksia, niin mä aina kannustan, että sinne kannattaa tulla ihan kenen vaan, eikä että sitten jos sinne tulee niin kuin kauhean niin kuin kokenut valoalan ammattilainen, niin hän saattaa heti alkaa miettiä sitä kaikkea niin kuin teknisesti, niin kuin teknisistä lähtökohdista, että mä osaan ja mä tiedän, tämä toimii näin. Mutta se just pitäisi unohtaa. Pitäisi unohtaa, että sä osaat mitään ja lähteä vaan nimenomaan kokeilemaan ja rohkeasti ja antaa niin kuin tosiaan valon johdattaa. Mutta joo, mä en ehkä osaa nyt ihan vastata siihen. Mä oon siis 2012 aloitin tekemään väitöskirjaa tai tohtorin opinnäytettä Kuvataideakatemiassa nimenomaan niin kuin objektittoman valotaiteen tutkimuksesta. Ja se on ehkä sen takia mulla vielä kesken, koska mä en halua luopua siitä, koska mä jotenkin koen, että jos mä sen tekstini kirjoitan ja teen siihen liittyvät asiat ja pamautan sen pöytään ja saan sen tohtorihatun päähän, niin mitäs sitten? Mä ehkä nautin niin kuin ajatuksesta, että se on mulla tuolla taustalla tällainen niin kuin aarteen etsintä, jota mä en vielä tiedä, että mihin se niin kuin päätyy. Ja ehkä se on se, mikä mä en haluakaan niin kuin sitten ikinä löytää. Ja mulla on jo yksi
proffa sieltä Kuvataideakatemiasta sanoi, että tämä on kiinnostava tutkimus, mutta hän ei uskonut, että mä löydän tässä projektissa yhtään mitään, vaan että tämä itse niin kuin löytöretki on se, mikä on kiinnostava. Joo. Ja se on ehkä se ydin, mitä mä yritin tässä nyt sanoa pitkästi. Ei, toi oli niin kuin hieno kiteytys ja niin kuin varmasti niin kuin monessa muussakin ammatissa niin kyse on nimenomaan siitä matkan teosta, että mitä pidemmälle sitä matkaa pääsee, niin sen enemmän ymmärtää, että hei, tässähän on opittavaa vielä aivan helvetisti. Ja niin kuin sanot, niin ehkä se valon aarre on just se, että sieltä löytyy koko aika jotain uutta. Ja tämähän toteutuu siis ei pelkästään valotaiteen ja suunnittelun osa-alueilla, vaan myös valotieteen osa-alueilla. Et oma väittämä tässä kohtaa on sen suurempia Google-hakuja, tai no, olen mä niitäkin tehnyt, mutta niin kun, että jos katsotaan sitä valon tutkimusta tällä hetkellä, niin aika pitkälti siellä on teknistä tutkimusta, koska siihen löytyy rahoitus, eli valmistajat haluaa parantaa tuotteita ja näin poispäin, mutta se ehkä, mihin pitäisi vähän enemmän vielä pureutua, niin on ihan oikeasti ne valon psykologiset vaikutukset, miten ihmiset käyttäytyy, voidaanko me ohjailla ihmisiä sillä valolla. Vastaus meille ammattilaisille, totta kai voidaan, että me voidaan luoda tunnetiloja, mitä vaan, voidaan ohjata katsetta. Ne kuulostaa ehkä pieniltä asioilta, mutta sitten kun mietitään tätä ihmiseläintä, niin niillä onkin yllättävän suuri vaikutus siihen, miten me käyttäydytään. Kyllä, ja tähän vielä sitten, jos kuvittelee jollain tavalla löytävänsä jotain vastausta esimerkiksi täällä Suomessa ollessa, niin sitten kun sä lähdet toiseen kulttuuriin, niin se valo koetaankin täysin eri lailla ja värit. Eli sitten se aukeaa niin kuin ihan uudet taas niin kuin ongelmat pohdittavaksi, että mites tämä nyt näin on. Mulla oli kiinnostava tilaisuus olla valotaiteilijana Kathmandussa yhdessä näyttelyssä, jonne mä itse asiassa tein tästä Horizon-teoksesta yhden version. Ja se oli ainakin siellä niin kuin näyttelykuraattorit ja jotkut kävijät sanoivat, että he eivät ole niin kuin tienneetkään, että on olemassa käsite valotaide ja että voiko valolla tehdä näin. Ja sitten tuli näitä kysymyksiä, että onko tämä taidetta. No sehän on hyvin kiinnostava avaus ja keskustelu lähtökohta. Ja siellä kävi yhtenä, mulla oli semmoinen 3-kerroksinen galleriatila, mistä mulle oli kokonaan keskikerros varattu mun teoksille. Siellä oli mulla kaksi teosta ja toinen oli just tämä Horizon ja toinen oli sitten siellä syntynyt paikallisen yhden taiteilijan kanssa tehty yhteistyöteos. Niin siellä kävi yksi semmoinen herrasmies useampana päivänä ja hän sanoi, että hän rakastaa tulla tähän tilaan, että kun täällä on tämä ilta. Ja se koki jotenkin sen niiden teosten värin ja kaiken, että se muutti sen niin kuin vuorokauden ajan, että hän sanoi, että hän tulee tänne aina niin kuin tätä sun iltaa ihastelemaan. Ja se oli musta jotenkin kiinnostavaa, että hän koki sen niin. Ja se ei tietenkään mulla ollut millään tavalla, ei kumpikaan näistä teoksista millään tavalla niin kuin ollut vuorokauden aikaan sidottu, enkä mä pyrkinyt esittämään mitään sellaista. Mutta se oli hänen kokemus ja hän koki sen äärimmäisen rauhoittavaksi ja sanoi, että hän tykkää tänne tulla sen takia. Toi on hieno tarina, ikuinen ilta ja just toi niin kuin subjektiivinen kokemus valosta. Että se varmaan on niin kuin lähestulkoon kaikilla ihmisyksilöillä aina hieman eri tapa tulkita sitä, että mitä ne niin kuin kokee ja näkee. Ja sekin on mun mielestä mielenkiintoinen asia, että sitä pitäisi pystyä vähän tutkimaan tarkemmin. Kyllä, tässä mennään just niihin psykologisiin vaikutuksiin, kyllä, joista mainitsit. Mutta tuossa oli mielenkiintoinen toinen niin kuin puhdas kysymys, mikä herää tuosta äskeisestä kertomuksesta on se, että onko valo taidetta? Niin, se on erittäin hyvä kysymys ja ylipäätään mikä on taidetta. Että mä ymmärrän siellä Kathmandussa ja nepalilaisessa kulttuurissa, niin taidetta oli tällaiset niin kuin esittävät ja käsin veistetyt erilaiset niin kuin käsityöasiat ovat heille sitä taidetta. Että ei voitu kuvitellakaan, että tämmöinen nyt, että laitetaan vähän spotteja sinne sun tänne ja ne luo jotain. Että se ei niin kuin heidän traditiossa ole taidetta, niin silloin tietysti he näkee sen siitä näkökulmasta, mutta sitten taas täällä meillä on niin kuin länsimaissa on paljon niin kuin pidemmät perinteet jo tämmöisellä niin kuin mediataideasioilla, että me voidaan olla niin kuin enemmän sinut sen kanssa, että näitä voidaan kutsua taiteeksi, mutta esimerkiksi silloin 90-luvulla, kun Simo Leinosen kanssa ensimmäisiä teoksia tehtiin, niin ei Suomessa ollut edes valotaide-termiä. Se on tullut vasta hyvin, niin kuin voisin sanoa, että 15 vuotta sitten niin kuin kansankieleen, että silloin puhuttiin valoinstallaatioista tai
mitä ne sitten olikaan. Ja herrapa ratko, jos joku olisi tituleerannut itsensä valotaiteilijaksi, niin hänelle oltaisiin naurettu, että mitä sä oikein, mikä sä kuvittelet olevasi. että nythän niin kuin saattaa jopa jo niin kuin jossain lehtijutussa olla valotaiteilija. Että tämä on ihan todella uutta niin kuin terminologiaa. Joo. Se on jännä, että tuohon on kyllä törmännyt itsekin. Sulla oli tuossa aikaisemmin, sä kerroit siitä, että sä jätit taakse sen niin kuin valosuunnittelun. Eli senkin voi mieltää tämmöisenä aika niin kuin teknisenä suoritteena, että puhutaan sitten elokuvasta, tapahtumista, lavasta tai jopa arkkitehtuurista. Että sä oot jättänyt sitä taakse, niin se on niin kuin kans yksi, mikä tuosta heti herää mieleen sitten jälleen kerran, kun mennään siihen valotaidekontekstiin. Ja sä puhuit traditioista, että meiltä rupeaa löytyy jonkunnäköistä traditiota, mutta silläkin on jonkunnäköiset juuret. Et mainitsit mediataiteen, eli silloin se tavallaan ajaa ainakin omat ajatukset tietynlaiseen formaattiin. Mutta mihin sun kokemuksen mukaan, nyt kun sä esimerkiksi kuratoit Lux Helsinkiä, niin miten taiteilijat kuvaa sitä omaa tekemistään? Et hakeeko ne niin kun kontekstia ja jotain niin kun dialogia ja keskustelua vaikka kuvataiteen kanssa, veistoksellisen taiteen kanssa tai mitä sieltä niin kun nousee? Et pystyykö jollain tapaa yleistämään tiettyjä teemoja? Ja mä kysyn tätä siksi, että ehkä se niin kun varsinainen kysymys on, että löytyykö siitä perinteisestä klassisesta taiteesta semmoisia jotenkin loogisia yhtymäkohtia valotaiteeseen, joka tekisi siitä ehkä jollain tapaa helpommin luettavaa ja ymmärrettävää. No ehkä tietysti, jos ajatellaan ihan niin kuin perinteisiä niin kuin maalaustraditioita, miten niissä valoa on käytetty, niin ehkä jollain tavalla voisi ajatella, että siellä on jo niin kuin tietynlaista niin kuin valomanipulaatiota harrastettu vuosisatoja sitten jo niin kuin, ja se valo on tosi monissa niin kuin maalauksissa se oleellinen asia, mistä se tulee, on se sitten joku luolan suu tai mikä. Mutta oikeastaan, jos toi oli hirveän hyvä kysymys, ja mä yritän pohtia, että onko joku, mikä nyt niin kuin on trendikästä valotaiteen kentällä, niin tähän voisi ehkä joku toinen kuraattori, kenties Mia Kivinen, joka on Suomen matkustelevin valotaiteen kuraattori ja näkee ja kokee paljon, niin voisi ehkä osata sanoakin jotain, mutta aika laidasta laitaan on, että se on, kun valotaide just niin kuin puhuttiin, että sinne on niin kuin aika monitaustaiset ne polut, miten on tultu, niin kun siellä on arkkitehtejä, siellä on muotoilijoita, siellä on kuvataiteilijoita, siellä on valaistussuunnittelijoita laidasta laitaan, niin ehkä sitten myös se tekeminen on niin kuin monipuolista ja et se on semmoinen sulatusuuni oikeastaan toi koko niin kuin valotaiteen niin kuin kenttä niin kuin taiteilijoiden suhteen. Ja koulutustakaan ei hirveästi ole. Mä en tiedä, että onko varmaan missään maailmassa on, niin kuin, että sä voit valotaiteilijaksi nimenomaan valmistua, että taiteilijaksi toki, mutta ja varmasti voi erikoistua valotaiteeseen tai mediataiteeseen tai mikä se sitten onkaan se erikoistumislinjan nimi. Mutta sen takia mä näen, että se valotaide on niin kuin valtavan monipuolinen ja ainakin me niin kuin Lux Helsingissä pyritään ja valotaiteen seura Flashissakin ajattelemaan niin, että se valotaide ei ole millään tavalla niin kuin liian tiukka, vaan sen niin kuin ison sateenvarjon alle mahtuu pikkasen niin kuin rinnakkaismuotojakin ja jopa äänitaidetta ollaan ajateltu, vaikka se nyt nimensäkin perusteella nyt ei ole valotaidetta, mutta että se on niin kuin tosi niin kuin monipuolista ja videon käyttöä on vuosikaudet pohdittu, että onko se valotaidetta, jos sä projisoit videolla. No kyllä se siinä sitä valoa tietysti hallitset, mutta voihan videotykkejä käyttää myös valonlähteenä, niin kuin taiteilijat jotkut tekeekin, että silloin ei siinä ole niin kuin kahta sanaa, etteikö se ole valotaidetta, että valon lähde vain on niin kuin päätetty, että se on videotykki, mutta että joo, termit on hankalia ja sen takia ehkä on hyvä pitää valotaide sillain suvaitsevaisena tai niin kuin taiteen muotona, että sä et lähde liikaa niin kuin laput silmillä sitä kuratoimaan. Tosta mä tykkään. Toi oli hyvä, koska se palauttaa myös niin kuin tähän meidän ensimmäiseen erään, mitä me tuossa käytiin, niin se palauttaa siihen, että se säilyy myös jollain tasolla leikkisänä. Ja en tarkoita sitä, että niin kuin
taide on aina leikkiä, mutta se pitää sen niin kuin, se pitää silmät auki kirjaimellisesti ja sitten se saa antaa vapauden sille valotaiteelle löytää niitä omia muotojaan. Tykkään tuosta ja sitten ehkä niin kuin se meidän niin kuin sisar-ammattikunta tai sisarlaji tässä niin on nimenomaan se ääni. Et hyvin herkästi ihan arkkitehtuurissakin niin halutaan näitä kahta tämmöistä, mitä ei voi kosketella, elementtiä ja materiaalia yhdistää, eli valo ja ääni. Ja monestihan ne yhdistyy jopa ihan ilman mitään niin kuin synkkaakaan, että sulla esimerkiksi on valomaisema, joka muuttuu, erikseen ehkä joku ääniraita ja sitten kokijan aivot jotenkin leipoo niistä yhden ison kokemuksellisen kokonaisuuden. Se on mielenkiintoista ja se oli hauska kuulla myös, että sulla on niin kuin sitä ikään kuin muusikkotaustaa ja myös siellä opinnoissa on ollut ääni osana sitä kokonaisuutta. Kyllä. Valotaiteessa tietysti täytyy muistaa, että se valoteos ei välttämättä tarvitse sitä, eli semmoinen niin kuin päälle liimattu ääni on aina se, että sitten kuraattorina voisi sanoa, että hei, jätä pois, jos ei se silloin niin kuin perustetta, että tämä nyt mennään taas vähän tähän niin kuin inhokkilistalle, mutta että kun mennään niin kuin valotaidefestivaaleille, niin siellä on aika tyypillinen joku pimpeli-pompeli geneerinen valotaiden musiikki monesti liitetty siihen teokseen, vaikka se ei välttämättä sitä tarvisi. Eli siinä kannattaa olla niin kuin tosissaan tarkkana, että kaipaako se sitä ääntä vai ei. Kyllä. Se teos itse vai riittäisikö se valo itsessään, ja usein se riittää. Ehdottomasti. Ja ehkä just tämä, että kertoo myös aika paljon siitä, että mikä voima myös sillä äänellä on. Eli jos se niin kuin ei ole kontekstissa sen valon kanssa, niin ei kerro samaa tarinaa, miten sen sitten haluakaan ilmaista, niin siinä on riskinä, että niin kuin ääni vähän jopa ehkä pilaa sitä valoteosta. Tai siis yksinkertaisesti vie liikaa huomiota siitä valosta. Kyllä, juuri näin. Joo, tarkkana siinä saa olla. Hiljaisuus on myös kaunista musiikkia. Ai ihanaa. Nyt hypätään heti tämänkin aasin selkää ja mennään sillan yli. Eli hiljaisuus, volyymi, kirkkaus, pimeys. Miten, ja nyt tulee vähän tämmöinen ehkä kornikin kysymys, mutta nyt kun säkin oot Virroilla kasvanut, eli Suomessa, sulla on ymmärrys tästä niin kuin meidän maailmasta, jossa pimeätä on oikeasti ja sitten valoakin on oikeasti, niin onko nämä asioita, mitkä jollain tavalla niin kuin vaikuttaa sun tekemiseen sille, että sitä pystyy jotenkin kuvailemaan, että siihen pystyy vetämään jonkunnäköisiä aasinsiltoja siihen ajatukseen? Niin kyllä varmasti. Tietysti en tiedä, mistä se ihmisluonto sitten niin kuin on muodostunut mullekin, mutta mä rakastan pimeyttä ja hiljaisuutta ja yksinoloa. Ja samaan aikaan mä oon aivan kuin kotonani Bangkokin suuressa ihmisvilinässä, että ehkä siinäkin tulee se semmoinen monipuolisuus jotenkin, että kaikilla on aikansa ja paikkansa ja kaikkea tarvitaan. Mutta toi valotaiteen niin kuin kyky hiljentää ihmistä on uskomaton, kun siinä on just tämä sakraali, oli se sitten pyhä tai mikä tahansa se termi, mutta monesti se valo luo ympärilleen sellaisen tietyllä lailla jotain kunnioitusta herättävän fiiliksen. Ja mun niin kuin kokemuksen mukaan on, kun esimerkiksi sisätilassa esitetään jotain valoteosta, niin ihmiset alkaa liikkua siellä hiipien hitaammin, ne kuiskaa kaverilleen, vaikka ei ole missään mitään syytä, miksi täällä ei saisi puhua normaalisti, mutta siinä tulee sellainen niin kuin tietyn, ollaan jonkun äärellä ja se on ainoa niin kuin selitys mulle, että se valo luo sen sellaisen niin kuin tunnelman siihen ja se hiljentää ihmistä. Ja tämä on just se tilanne, missä mä niin kuin sanon, että se ei tarvitse sitä ääntä, vaan se valoteos itsessään tai se valo voi nimenomaan luoda sen hiljaisuuden niin kuin vielä sitten niin kuin lisää luoda sitä, että ihmisetkin alkaa niin kuin hyssyttelemään ja se niin kuin tempaa siinä mielessä mukaansa siihen hiljaisuuteen. Ai mikä ihana ajatus. Tähän ehkä on hyvä lopetella. Valo luo hiljaisuutta. Allekirjoitan. Samoin. Hei, kiitos Juha vielä, kun tulit juttelemaan. Tämä oli antoisa sessio ja ehkä me vielä jatketaan sparrausta. Tässä jää juttu niin hienosti kesken ja ajatuksia lentelee. Kiitos vielä. Kiitos kutsusta. Jes, kiitoksia. Tässä oli ensimmäinen demojakso Light Sparring podcastia. Ja tosiaan kiitos Juha Rouvikoskelle.
Oli oikein mukavat jutut. Ja iso kiitos Finn Anderssonille, eli bongatkaa Finnen Direct Talk podcasti, joka on aika lailla ehkä samojen asioiden äärellä. Eli puhutaan luovan alan ammattilaisten kanssa siitä, että miten he lähestyy työtään. Käykää tsekkaamassa. Kiitos.